ihan villi toi. Mut niin on toi Oupea Oumankin poni, se on ihan villi. Ihan kahjo. Se on paljon rauhallisempi toi yksi, mutta se kävelee kyllä. Tää on hirveän rauhallinen. Tää on rauhallisin. Twee kansspelden ingooien die A2 eventueel is geboren na 30 april. De nummers 4 tot en met 8. Waarbij de nummer 6 afwezig blijft. Itkut Sottori. En de deelnemers in de rubriek N3, de Merrie sectie NBR geboren tot en met 30 april, kunnen zich ook gaan melden in de jury. Nyt voi tehdä filmiä. Saiks ne ykköspaikan? Saiko ne ykköspaikan? Ei kun niitä piti mennä ensimmäisestä. Ei tää mene näin nopeasti, äiti. Saiko ne nyt ykköspaikan? Ei tää mene niin nopeasti. Kyllä se menee. Taitaa olla nyt sitten viimeinen tarkistus vielä. Vielä viimeinen tarkistus. Joo, kato nyt. Ykkösen ne sai. Luulen. Kato kun kättä jo annetaan. Vai onks toi vaan tervehdys? Noin sai 3. paikka. Onks sun kylmä? Täällä alkaa olla kova tuuli. Voi kun sulla olisi ollut sadetakki edes mukana. Mulla on sadetakki. Niin, mut täällä. Me täytyy mennä puiden alle. Nyt Jani se kamera pois, ihan totta. Mä en jaksa pitää tätä enää.